Kaasti eikä jättänyt sinipaitaiselle Ranskalle paljon mahdollisuuksia. Espanjan NBA-pelaaja Juancho Hernán Gómez loisti loppuottelussa ja heitti kaikkiaan 27 pistettä. Espanjalle Euroopan mestaruus on historia neljäs. Seuraavat kisat pelataan vuonna 2025 neljässä eri maassa, myös Suomessa. Meillä oli täällä meidän tiimin jäseniä paljon läsnä ja otettu paljon isoista ja pienistä asioista. Ehkä pieniä asioita on paljon, mitä voidaan tehdä paremmin. Ja sitten varmasti tämä kansallisen liiton kanssa yhteistyössä on pieniä semmoisia vähän hiottavia kohtia, sanoisiko niin. Ja niin noi saksalaisetkin meille kertoo, että niitä kannattaa etukäteen taklata. Saksassa Berliinissä pelatussa finaalissa se kukisti Ranskan 12 pisteellä. Puolivälierissä Suomen pudottanut Espanja nykäisi heti avausneljänneksillä 9 pisteen etumatkan. Toisella jaksolla se johti parhaimmillaan jo 21 pisteellä. Espanjan voittoluvut Ranskasta olivat lopulta 88-76. Eniten pisteitä mestareista heitti Juancho Hernán Gómez 27. Espanja voitti EM-kultaa myös 2009, 2011 ja 2015. Willy Hernán Gómez valittiin turnauksen arvokkaammaksi pelaajaksi. Lauri Markkasta sen sijaan ei EM-kisojen tähtiviisikkoon kelpuutettu. Suomen sijoitus EM-lopputurnauksessa oli 7. Seuraavat EM-kisat ovat ohjelmassa vuonna 2025. Silloin yksi alkulohkoista pelataan Suomessa.